näin Veikkausliiga 2015 on puollettu käyntiin. Valtavan komea veto aivan ylänurkkaan. Tammisen oma veto ja mikä maali! Mutta jos torjuu pallon, Jesse jos torjuu tuon rankkarin. Nyt pitää antaa arvostusta tälle juhlakalulle, mikä Rafael koppaa sylinsä. Ja Alexander Kokko, liigan maalikuninkuus. Keskelle siellä on VVT, vai VVT vai puskee pallon maaliin. Mikä alku? SJK Veikkausliigan mestari 2015.